Moikka! Mä ajattelin tehdä tällaisen videon, missä kun mähän on puoliksi thaimaalainen, niin mä opettelisin teille vähän thaimaata. Tässä on 20 eri sanaa tai lausetta, mitkä mä sitten sanon suomiksi ja ruotsiksi. Thaimaaksi. Ja mulla on tässä tällainen vihko, mihin mä oon merkannut, että mitä mä seuraavaksi sanon silleen. Eli ekana on päivää, eli se on savadikhaa ja pojat sanoo savadikap, koska pojat ei yleensä sano, että niinku ka, vaan se on kap. En tiedä miksi. Mutta toinen, täynnä on im. Täynnä. Se on im. Ja kissa on mäu. Se on aika helppo. Ja koira on maa. Maa. Ja sitten sänky on. Ja nämä vähän menee tasoittain vaikeammaksi. Eli 5. on sänky. Sänky on thaimaksi thinaan. Ja sitten kukka on dok mai. Ja lahja on khong khwan. Ja sitten hyvä on di ka. Ja nälkä on hiu. Kyllä, ka tai kap. Tyttö, pujing, poika, puchai, koti, baan, kynä. Dinsaa. Kello, narikaa, sakset, mitkä ne oli? Kankai, ovi, patu, vauva, naang ja 20 on vaate. Ja tässä oli tää video ja painakaa peukkua ja tilatkaa kanavaa tuolta alhaalta ja laittakaa myös kommentteihin, että mitä te seuraavaksi haluaisitte. Moikka!